Aaltonen päivässä tää lääkäriloitolla. Kello 12 maanantaista perjantai. Tilaat tosta. Se on kun sä tilaat sen oikeasti tosta, niin sä saat sen suoraan sähköpostiin joka päivä, joka maanantai ja perjantai. Ne tulee juhannuksen 2017 mennessä 120 jaksoa. Mä veikkaan, että mä vedän yli, koska mä vedän yleensä aina kaikki yli. Ajattele, Fanni. 3,5 vuotta sitten me lähdettiin Hubin kumppaniksi. Meillä ei ollut yhtään asiakasta. Nyt me ollaan Euroopan paras. Mä soitin HubSpotille. Mä sanoin, että meidän kaikki mittarit on täynnä. Nyt pitää keksiä uusi peli. Uusi peli. Koska että säilytään motivaatio. Kun mä oon semmonen ja meidän firma on semmonen, että jos annat meille tavoitteet, niin me vedetään se yli. Sille mä oon tehnyt joka päivä. Jokaisessa duunissa. Ne, jotka muistaa, jotka voi olla, että mun työkavereita katsoo, olin Enirolla joskus myyjän account managerin Suomi 24. Joku muistaa sen tarkan luvun. Mä olin 9 kuukautta putkeen yhtiön paras myyjä. Semmoinen kaveri kuin Pasi oli Pasi Rissanen, joka on, mä sanoisin nyt yksi parhaita myyntijohtajia, kenen kanssa mulla on ollut kunnia työskennellä. Pasi aina roudasi mulle semmoisen kuukausibudjetin, mitä mun piti myydä. Tämä oli 2001-2002. Mä sanoin aina Pasille, Pasi, ihan sama mitä sä tuot, ja mä tuplaan sen. Niin mä tuplasin. Se vaati muuten aika paljon töitä. Se vaati ajattelullisesti sitä, että jos sun tavoite on jotain ja sä meinaat niin vetää se yli, niin tuplaa se sun tavoite. Semmoinen oppi, että jos sä oot menossa Marsiin, niin kuumatka menee heittämällä. Eiks niin? Silleen se vaan niin kuin toimii tää elämä. Sitten mulla olisi yrittäjistä vähän asiaa. Apurahayrittäjä ei ole mikään yrittäjä. Kato, me ei ole semmosia, jotka... Se on yhtälö on niin kuin... Mä ymmärrän, että pitää olla tukia, mä ymmärrän kaiken sen. Mä oon hölmö. Kato, yrittäjä on myyjä. Sen ainoa tehtävä on hankkia asiakkaita, jotta se selviää siitä hommasta. Nyt jos me ruvetaan tukemaan yrittäjiä rahalla, niin me annetaan niille jotain semmoista, mitä ne kaikkein kipeiten tarvitsee, mutta kaikkein vähiten osaa hankkia. Se yhtälö ei toimi. Koska nimittäin se yrittäminen loppuu, kun apuraha loppuu. Joo, starttiraha hyvä, kannatan. Ennen starttirahaa niin mä laittaisin jokaisen yrittäjän myyntikurssille. Kato, jokaisen yrityksen perustehtävä on hankkia asiakkuus ja pitää niistä huolta. Ja laajentaa sitä asiakkuutta, joka on luottamuksen osoitus siitä, että joku viittii hengätä sun kanssa niin pitkään ja maksaa siitä. Se on pakko saada siitä arvoa. Ja sä et voi yrittäjänä voittaa sitä peliä, jos et sä palvele sun asiakkaita. Jos et sä hanki niitä, jos et sä palvele niitä. Mä sanoisin, että jokaiselle yritykselle käy sama tilanne. Kun se alkaa se yritystoiminta, ensimmäinen asia, missä meillä on asiakkaat, mistä me saadaan kassavirtaa, kenelle voidaan lähettää lasku. Ja kaikki muut toiminnot on tukitoimintoja. Apurahayrittäjä ei voi olla yrittäjä siis siinä mielessä, jos se satsaa siihen myyntiin. Mä ymmärrän, että on tuotekehityksiä, vaaditaan erilaisia juttuja, joskus tarvitaan patentteja, pitää tehdä, se on verotuloillisesti hyvä tukea yrityksiä ja kaikennäköistä muuta. Mutta meillä on Suomessa semmoinen satanan loisten jengi, jotka kirjoittelee tämmöisiä EU-hakemuksia ja pohtii, että mistä me saadaan tukea. Ja niille yrittäjille mulla on yksi vinkki. Jutelkaas niiden teidän asiakkaiden kanssa ja kysykää, kuinka te voitte palvella. Nimittäin kun te pystytte palvelemaan jengiä, niin sieltä tulee sellaiset voitot, joita sä et ole koskaan voinut kuvitella. Ja jos sä vietät aikaa niiden EU-papereiden ja kaiken näköisten höpö-papereiden kanssa, niin se kaikki aika on pois asiakastyöstä. Se on siitä työstä pois, joka on kaikkein tärkeintä. Kun mä lähdin yrittäjäksi 15 vuotta sitten, niin mä kävin tämmöisessä TE-keskuksessa, silloin niitä kutsutaan, mä tiedän miksi niitä kutsutaan tänä päivänä. Mua ei kiinnosta, mutta silloin niitä kutsuttiin TE-keskuksessa. Mä menin käymään Pasilaan, Helsingiin ja mä olin varannut ajan ja oli joku starttiraha 500 €, 600 €. Mä ajattelin, että okei, otetaan tuo yhteiskunnan raha pois ja mennään sinne ja mä näin, siellä oli semmoinen virkamies, joka rupesi kertoa mulle, mikä kaikki asiat voi mennä pieleen. Ja sitten mä sain kaikki täytettäviä asioita, liiketoimintasuunnitelmaa, well yes, ihan hyviä juttuja. Mut hei, mä lähdin pois sieltä, mä sanoin, että mä en halua tuohon prosessiin. Koska mä näin, että se duuni olisi vienyt mut 20 tuntia aikaa.
mä olisin saanut ehkä 6-7 tonnia. Mä ajattelin, että mitä jos mä soittaisin pari puhelua ja kävisin myymässä. Kuinka nopeasti mä saisin 6-7 tonnia rahaa. Ja kävi niin, että mulla meni siihen 3 päivää ajallisesti. Ja mä olin saanut asiakkaan, joka maksoi enemmän kuin mä olisin saanut koskaan sieltä. Näin tämmöisen opin siinä tekemisessä. Kaikki liiketoiminnot on sitä varten, että ne hankkii asiakkaita. 25. päivä huhtikuuta Digital Sales Day. Tuu mukaan koko päivä digitaalista myyntiä, markkinointia, vastauskysymykseen, kuinka sä nivot yhteen myynnin ja markkinoinnin prosessin digitaalisesti ja menestyt siinä. Tuu mukaan, linkki löytyy tästä.